teemme niin lasten kuin aikuistenkin Halloween-juhliin tai mihin tahansa pikkupurtava tarjoiluun sopivia, hauskan näköisiä ja maistuvia cakepopseja, kakkutikkareita. Vaahdota voi ja sokerit. Lisää munat yksitellen. Lisää jauho, leivinjauheseos pikkuhiljaa vuorotellen maidon kanssa. Sekoita nuolialla tasaiseksi taikinaksi. Kaada taikina iloleipurin silikooniseen kakkutikkarivuokaan ja aseta vuoan reiällinen kansipuolikas päälle. Paista kakkutikkareita 175 asteessa noin 30 minuuttia tai kunnes ne ovat kypsiä. Paistoaika riippuu uunista. Voit kokeilla kakkutikkareiden kypsyyttä tikulla kansimuotissa olevan reiän kautta. Kakkutikkarit kohoavat paistettaessa pallon muotoon ja reiän kautta höyry pääsee vapautumaan. Kumoa kakkutikkaripallot vuuasta, pistä niihin kakkutikkaritikut ja koristele pallot oman maun ja juhlan teeman mukaan. Valmiit tikkarit voit asettaa astiaan, jonka pohjalla on esimerkiksi styroksilevyä tai oasissientä tai muuhun vastaavaan alustaan. Alustankin voit halutessasi koristella teemaan sopivaksi.